Okei, nytten minun kanavani aloitusvideo. Eli Lixitfin. Joo, keksin se vaan päästä tolleen noin. Mä pelaan pääasiassa Minecraftia. Siinä on mun maan nimi. Lixitfin. Survival. Infinite. No CD on randomi. Ja nimi on Lixitfin. Juu. Mä haluaisin vaan niinku tehdä oman kanavan, mutta mulla on mun kavereiden kanssa myös yhteen kanava. Sen nimi on LNJTube. Kertokaa YouTubeen hakuun LNJTube. Silloin sillä on logona LNJTube. Mut joo, eiköhän aloiteta. Noin. Hyvä puu. Aha. Option. Third person. No ei mä nyt tota muuta. Vai Bobini. Nyt sen pitäisi olla toi. Onko difficulty? Joo, laitetaan se tohon. Tossa se on varmaan hyvä. Puu. Se on yksinäinen puu. Mä oon yksinäisessä metsässä. Aha. Siellä on muitakin puita. Se on tarkoitettu puuta. Ehdottakaa kommenteissa, jos haluatte muitakin pelejä. Laitan sen toisen kanavan kommentteihin. Mitä mä selitän? Descriptioni. Joku bugi tuli. Ei se haittaa. Toivottavasti siellä on kunnon metsä. Yes, kunnon metsä. Boing. Seuratkaa mua Steamissa. Luke. Mun lempinimi on siis Luke. Mä oon Luke. Koska se on vähän parempi kuin pelkkä Luke Steamissa. Toivon, että kanava nousee hurjaa vauhtia ylöspäin. Se olisi todella mukavaa. Sitten minä toivoisin teiltä eniten. Outoa. Steaks. Mennään kaivamaan kiveä jostakin kivasta paikasta. Sieniä. Ja se täällä olisi kiveä. Onko täällä viidakko, kun täällä on noin tollakin? Ei, kun onkin tää iso topi. Kiveä. Ai. Eli tässä se juju on. No ei se mikään juju. Kommentti. Kerro peli. Minä koitan pelata sitä. Ja niin. Tää oli tällainen pikainen video. Kun pelaan Minecraftia puhelimella pikaisesti. Tässä tulee Let's Play, totta kai. Jos haluatte servereitä, kertokaa mikä serveri puhelimella. Ei oo pakko. Okei. Moi moi!